Tänään lasten uutisissa tutustumme Britannian kuninkaaseen, joka kruunattiin viime viikon lauantaina. Otamme yhteyden Tallinnaan, jossa nuoret tekivät erilaisia rauhantekoja videolle. Pyörähdämme myös rock and swing -tanssien vauhdikkaassa maailmassa. Britanniassa oppilaiden ei tarvinnut mennä maanantaina kouluun, sillä heillä oli ylimääräinen vapaapäivä maan uuden hallitsijan, kuningas Charles III:n vuoksi. Maija kertoo nyt tuoreen kuninkaan kruunajaisista lisää. Britanniassa juhlittiin viime viikonloppuna kuningas Charles III:n ja kuningatar Camillan kruunajaisia. Mistä oikein on kyse? Charles III on nyt siis virallisesti Britannian monarkki, eli valtion pää. Charles on käytännössä ollut kuningas jo viime vuoden syyskuusta asti. Silloin hänen äitinsä, kuningatar Elisabeth II, kuoli 96 vuoden iässä. Ennen kuolemaansa Elisabeth oli ehtinyt olla kuningatar 70 vuoden ajan. Hänen kruunajaisiaan vietettiin vuonna 1953. Nyt 70 vuotta myöhemmin kuningas Charlesin ja kuningatar Camillan kruunajaisia vietettiin juhlallisin menoin. 74-vuotiaasta Charlesista tuli vanhin koskaan Britanniassa kruunattu monarkki. Kruunajaisiin kuuluu monenlaisia seremonioita ja perinteitä. Westminster Abbeyn kirkossa Charles esimerkiksi vannoi valan ja hänet voideltiin pyhällä öljyllä. Hänen päähänsä laskettiin yli 2 kilon painoinen Pyhän Edwardin kruunu. Kruunajaisseremonian jälkeen Charles ja Camilla tervehtivät kansalaisia Buckinghamin palatsin parvekkeella. Sateisesta säästä huolimatta Lontoon kadut täyttyivät ihmisistä, jotka olivat saapuneet seuraamaan kruunajaismenoja. Kuningasparin kruunajaisiin saapui myös yli 2000 kutsuvierasta. Mukana oli myös Suomen presidentti Sauli Niinistö ja hänen puolisonsa tohtori Jenni Haukio. Miksi kruunajaisia sitten vietetään? Britanniassa on kuningas, koska Britannia on monarkkia. Monarkkia on valtiomuoto, jossa valtaa pitää yksi henkilö, monarkki. Monarkkia ei valita vaaleilla, vaan tehtävä kestää hänen koko elämänsä. Britanniassa valta kuitenkin jakautuu kuninkaalle ja parlamentille. Kuninkaan tärkein tehtävä oikeastaan on edustaa Britanniaa. Joidenkin mielestä monarkkia on vanhanaikainen jäänne, josta olisi luovuttava. Myös kruunajaisviikon loppuna järjestettiin monarkkiaa vastustavia mielenosoituksia. Huhtikuun lopussa joukko ukrainalaisia ja virolaisia nuoria keksi tekoja, joilla voisi lisätä rauhaa ja rakkautta maailmaan. Nuoret kertoivat ideoistaan lasten uutisille videopuhelun välityksellä Tallinnasta. Tässä ovat Rasmus, Leen, Karolina ja Fedir. He ovat ukrainalaisia ja virolaisia nuoria, jotka pääsivät suomalaisen Gatsigoon järjestämään projektiviikkoon tekemään tekoja, joiden tarkoituksena on lisätä rauhaa ja rakkautta maailmaan. Projektissa oli mukana yhteensä 50 nuorta. Nyt nuoret kertovat ideoistaan, jotka he kuvasivat myös videoille. Rasmuksen ryhmä päätti kokeilla, miten ihmiset reagoivat roskaamiseen. Nuoret heittivät kasan roskia maahan ja jäivät sitten piilokameran tavoin seuraamaan, mitä tapahtuu. Puuttuvatko ohikulkijat tilanteeseen? Most of them reacted that they didn't care. They just walked past it and went on with their day. There were a couple of people that got really angry and even police got involved. Not like that they tried to arrest us, but like they came up and we started an interview with them and we said like, oh, we're doing this project, so don't like arrest us and stuff. Leen pääsi tiiminsä kanssa ilahduttamaan paikallisia vanhuksia. He tekivät yllätysvierailun lemmikkien kanssa vanhusten hoivakotiin. It went really well. One person even cried happy tears when she got the pet animals. It was a pretty great feeling. Ukrainalaisen Karolinan ryhmä toteutti kiitosillallisen vanhemmille, jotka ovat huolehtineet kaikista asioista läpi sodan.
И к 4 часам, ну, мы, получается, все сделали, приготовили борщ, приготовили салат, 2 пиццы и 2 торта. Вот. И, получается, к 4 часам мы накрыли на стол, и уже в 4 мы пригласили родителей, мы их уже запускали. И, получается, рассадили. Они вообще не понимали, куда они пришли. Федир kertoo, että hänen tiiminsä halusi puuttua nuorten ja lasten kokemaan koulustressiin. He kehittävät ratkaisuksi oman stressiä purkavan tunnin. We make some games for that, and at the end was the concert by the guitar. Some our guy play on the guitar, and they were very happy. The ninth classes they have more many exams, and now it's like very good break for them. Kaikki videot ovat katsottavissa katsikoon omalla Tube-kanavalla. That made me like think that age really doesn't matter if you want to do something, just go do it. Nyt laitamme lanteet keinumaan. Tanssijasisarukset Iida Loviisa ja Aaron näyttävät meille, mistä on kyse rock and swing -tansseissa ja miten heiltä taipuu boogie woogie. Olemme saapuneet seuraamaan nuorten kilpatanssijoiden Iida Loviisa ja Aaron Koivusen tanssiharjoituksia. Me harjoiteltiin musiikin tulkintaa tänään treeneissä ja harjoiteltiin noihin Pohjoismaiden mestaruuskisoihin. Iida Loviisa ja Aaron ovat sisarukset, mutta myös tanssipari. He ovat löytäneet oman lajinsa iloisista ja hulluttelevista rock and swing -tansseista. Me pieninä aloitettiin noin 8 vuotta sitten tanssi vakiotansseista, mutta sitten me löydettiin noin rock and swing -tanssit ja sitten innostuttiin niistä enemmän. Tanssissa on parasta musiikin tulkinta ja se musiikin laatu, että se on semmoista menevää ja jammailevaa. Joo, mäkin tykkään kanssa siitä, että se musiikki on sellaista niin kuin menevää ja tosi sellaista hauskaa. Ja sitten mun mielestä ihan parasta tanssissa on se, kun saa niin kuin jonkun tulkinnan osuun musiikkiin niin kuin täydellisesti tai jonkun kuvion. Rock and swing -tansseihin kuuluu musiikin tulkintaa ja improvisointia. Tanssi näyttää erilaiselta, jos musiikin vaihtaa energisestä rauhalliseen tai hilpeästä surumieliseen. Tanssiin tehtäviä kuvioita harjoitellaan, mutta esimerkiksi kilpailuissa tanssijat eivät tiedä, mihin kappaleeseen suoritus tanssitaan. Se, mitä kuvioita tehdään, päätetään tanssin aikana ja päätös pitää tehdä hetkessä. Parin välinen yhteys tanssilattialla on tärkeää. Iida Loviisa ja Aaron ovat tämän kevään junioreiden Suomen mestareita boogie woogista ja fuskusta sekä junioreiden Pohjoismaiden mestareita boogie woogista ja buggista. Meidän suosikko on boogie woogie ja ehkä sen jälkeen tulee bukki. Mutta boogie woogie on enemmän sellainen niinku vapaampi tanssi, että siihen saa tehdä kaiken näköistä niinku vapaammin kaikkia tulkintoja. Meillä on tavoitteena ainakin maailmanmestaruus. Sitten tanssia hyvin ja saada tosi hyvin musiikin tulkintaa tanssiin. Ja totta kai hyvät sijoitukset. Viikon klipissä näemme saksanpaimenkoiran Pennun, jonka Turkki antoi Meksikolle lahjaksi toukokuun alussa. Turkki lahjoitti koiran siitä syystä, että meksikolainen pelastuskoira kuoli tehtävässä, kun se auttoi löytämään eloon jääneitä helmikuun valtavista maanjäristyksistä Turkin ja Syyrian rajan tuntumassa. Nyt uusi tulokas liittyy Meksikon kuuluisaan pelastustehtäviin keskittyneeseen koirayksikköön. Tässä kaikki uutisista tällä kertaa. Nähdään taas viikon päästä. Moi moi!